Ja oikein paljon tervetuloa arvon pelikansa pelailujen pariin. Se on Merkur-linjoilla hieman, mahdollisesti ehkä jopa hieman nopeammalla tai lyhyemmällä jaksolla. Se on sunnuntai-päivää, tässä on vielä aika paljon tehtävissä täällä tosielämän puolella, mutta pelaillaan kuitenkin pikkasen edelleen Deadly Premonitionia. Tuttuun tyyliin vastakeitettyä kahvia mukana, kun tätä pelataan. Ja meillä tosiaan niin ihan mielenkiintoinen hetki tässä nyt tulossa. Me ollaan nukuttu, me ollaan syöty, eikö vain? Eikö vain, kyllä. Kaikki baarit on täynnä. Ja tota noin, niin tänään on siis se päivä, meillä on edessä. Koko kaupunki kokoontuu erääseen paikkaan, sellainen community centeriin. Mikäs nyt olisi? Kai ei se nyt ihan kaupungin talo on, mutta jonkunnäköinen tällainen. Miten täältä pääs pois? Tähän suuntaan mä uskoisin. Niin siellä kokoontuu kaikkia Francis York Morgan. Siellä käy sitten pienen puheen pitämässä tästä tilanteesta. Mähän viimeksi tosiaan saatiin selville, että käydään muuten juomassa kahvia täälläkin. Se on se juttu. Katsotaan mitä kahvi kertoo meille tänä päivänä. Niin saatiin selville, että kyseessä on siis sellainen folklore, urbaani legenda kaupungista. Raincoat Killer, eli sarjamurha, joka sateen aikaan liikkuu kaupungilla ja napsii tyttöjä mukaansa. Delicious. Mut meitä ei tollanen kiinnosta, me otan kahvia. Mutta siitäkin on samanlaiset haistelut jo. Do not act without thinking first. Lucky so, number 3. So, my lucky number is 3 today. Okay. The first case I worked after joining the FBI had 3 victims. Ja me otetaan vaan yksi, koska me halutaan pitää tota noin, niin eihän ennustus tai näin päin pois, niin se riittää, tai pitää olla ainoastaan yksi ennustus, tai näin, et sä voi niinku monesti silleen niinku ennustaa, tai tolla lailla, että sä saat sen toivomassa vaihtoehto, vaan sillä mennään, mitä annetaan. Niin tosiaan Raincoat Killer oli tota noin, ja me nyt saatiin sitä selville, ja saatiin myös selville sellainen, että sillä kyseisellä tyypillä on tatuointi selässä, eli käännetty rauhan merkki tai joku vastaavahan se oli. Katsotaan millaista säätä ne lupaa tän. Hei Polly. Pollyt on hyviä. Mä söin eilen Pollyä. Oh, hi. What can you do for Mr. Morgan? Itse asiassa et mitään. Ja täten meillä nyt on oikeastaan kaikki. It looks like rain until noon. Let's have a late breakfast today. Okei. Okay. Niin ja täten meillä tosiaan olisi sitten vähän niin kuin koko kaupunki vähän niinku epäiltynä. Emily ja George viime jaksossa saatiin vähän niinku todistettu, että he ovat syyttömiä, koska käskettiin heidän näyttää selkänsä meille, ja sieltä Georgeilta paljastui aikamoiset arvet selästä, ja ei niistä sen kummempaa sanonut sitten mutta tota noin, niin he ovat vähän niinku off the hook niin sanotusti, ja ei siinä sitten sen kummempaa. Lähdetään tosiaan breakfasti 9-13 ja kello on nyt 9.47, eli voitais periaatteessa käydä poliisilaitoksella vetämässä aamupala. Ja. Tässä sanottiin kommenteja, että mä nämä animaatiot voin skipata, kun mä menen autoihin. Otetaan tällä kertaa maasto-auto ihan niinku vaihtelun vuoksi. En jostain sitä voinut skipata. Jääkö sinne haittaa, vaikka niitä ei voikaan skipata? Vaikka voisikin skipata, ne on kuitenkin hienoja animaatioita, niitä on mukava katsoa, kaveri nousee autoon ja nää on ihan järkyttävät nää kontrollit. Tää on tosi raskaampi auto, tää on hitaampi auto ja tän käsijärry käynnys ei toimi niin hyvin kuin tuolla toisin. En mä tiedä miksi me tää autettiin, mennään nyt poliisilaitokselle täällä. Just my imagination. Okei. Okay. Eli meillä ei periaatteessa mitään keskusteltavaa nyt olekaan sitten yhtäkkiä. Mikä reitti me kannattaisi ottaa? No kiva, kun nuo koneäänet jää tolleen. Hieman huutamaan. Otetaan vaan rennosti. Joo. Kyllä, eli tosta suoraan vaan ja
Miksi mä viimeksi menin kiersin niin vaikeen kautta jostain täältä? Siis sehän on vaan tosta suoraan ja vasen, se on se juttu. Niin se lähdetään tekemään. Käydään syömässä ja selkeämmän odottelemaan tonne... tonne tota noin niin... Community Centerille vai mikä se nyt olikaan se mesta. Wow, tää lähtee ihan käsistä. Järkyttävä käsijärkää. Niin, mennään sinne odottelemaan, että kello tulisi tuo 15 ja saadaan sitten seuraava skenaario käyntiin. Ja viimeksi meillä tosiaan näiden mäkien kanssa oli vähän riskaapeli. Mä en tiedä, mitä tässä niin kuin näille autoille tapahtuu. Tästä maasturista muuten näkee ton kepsin paremmin, että jos vertaa muistelee ton kartan, mitä mä äsken näytin, niin... Kyllä se niinku liikkuu samaan mukaan, mutta se on vaan ikävä puoli se, että me ei niinku omaa itseämme tosta nähdä mistään. Mut oi saatana! God damn! Ja tästä vaan se käsijarru käyttäen. Ja sieltä poliisilaitos, mutta kyllä tosiaan vaihdan auton saman tien sitten, kun päästään vähän tätä. Ja mä uskon, meillä taitaa nyt tulla hyvä chanssi. Aaaaah, crash! Mata... opi ajamaan. Ja nyt mä käyn hakemaan ton kortin kyllä tuolta. Mä en sitä vielä ilmeisesti vaan kun hakemassa. Ei tää onko kortti. Se oli tuolla se kortti. Sen mä käyn hakemassa. Tää ei käänny tää raktori. Poliisin omainen. Tätä toinen painaa. Okei, starttia painamalla ne sais ilmeisesti pois, mutta tota noin niin... Kyllä mä nyt voi, ei tossa nyt niin kauaa mee. Lily Ingram. Take it. Hello. You got Lily Ingram. In your pocket. Ilmeisesti jokaista hahmosta ja itemistä ja mahdollisesti vastustajista, en ole varma, mutta noita kortteja löytyy aika paljon ja niitä voi keräällä jos haluaa. Sellaista taas tuo peep show mahdollisuus käy kurkki ikkunasta, mutta meistä tehdään. Niin meillä, jos mä nyt oikein muistan, niin tämä skenaario taitaa olla pikkasen sellainen, että olisi ensimmäinen chanssi vähän niin kuin vapaaseen toimintaan. Eli tavataan kaupungin ihmiset kaikki samassa mestassa ja sen jälkeen ne tavallaan ne kaikki vähän niin kuin avautuu mahdollisuus lähteä niin kuin juttelemaan niille tai näin päin pois. Joten se voi olla, että me ehkä sitä käytetään pikkasen. Voipi olla, että mennään sinne, mä mainitsin sitä romuttamosta, missä tota noin niin... missä täällä on Thomas? Romuttamosta, missä... Miss... Niitä sivutehtäviä tekemällä, niin saisi mahdollisesti uusia autoja. Se voi olla, että me lähdetään niitä ehkä pikkasen tekemään. Mitään hirveätä sivujuoni tai sivutehtävämäärää tässä ei ruveta väsäämään kyllä, että pysytään aika tiiviisti pääjuonessa, mutta tota niin... Katso, että saatais pikkasen uutta kulkupeliä. Mä en itseasiassa varma, että onko tässä mahdollista saada se auto, mikä tota noin niin... Francis York Morganilla oli siinä alussa, minkä sitten crashas. Sitten mä en oo ihan varma. Mutta tota noin niin... Sen mä vähän niinku haluisin, koska se on kuitenkin sellainen uniikki auto. Ne mitä tässä saa, niin on aika lailla samoin, mitä täällä kaupungissa pyörii. Niin siinä määrin. Missä täällä on Thomas? I want some food, goddammit! And I want it now. Missä niinku kaikki on? Tää on ihan amazing. Se voi olla, että ne ei ehkä välttämättä ole vielä tullut töihinkään. Se on sellainenkin mahdollisuus. Kyllä, että luulisi, että ne olisi tullut. Että ne on niinku matkalla. Niillä on jonkunnäköinen kuitenkin... Oh! And she's gone. Niin, niillä on jonkunnäköinen tota noin niin... aikataulu, rytmi, elämä. Tässä, mitä ne tekee. Ja mä katson ton kartan nyt. No,
Wrong button selectista pääsin suoraan karttaan. Elikkä George Woodman olisi niinku jossain tuolla. Thomas McLean on niinku takana ja vasemmalle. Takana ja oikealle. Jaa, sä tulit siihen. Hello. Thomas on täällä. Tuu vaan. Tervehdys. Syödäänkö me? Mihin sä meet? Get back here, goddammit. Siis mäkin rupeen juokseen noin. Ja mun mielestä on Tomakselle pitää puhua, niin se lähtee se ruokailukäynti mennä varma. Mä uskoisin näin. Joo, kyllä. Lunch, Thomas. Joo, talk. Hello. Agent Joe, do you want lunch today? I can throw something together. Yes, please. In a jiffy. Se on nopeeta. So, what exactly do you want to talk to everyone about? This case goes deeper than you think. The town folk may have heard about the murder, but they don't understand it. It's a very dangerous situation, and I need to warn them properly. I hope most of them are decent enough to come. No problem there. Emily has made all the arrangements. I've told everyone to gather around between 1500 and 1700. Great. Reminds me of a film I saw recently. A town is under attack by aliens. And so the mayor calls all citizens to the town hall to warn them. However, seeing this, the aliens attack the hall and wipe them all out together. Is that relevant, Agent York? The way they kill is fantastic. They used a combination of balloons and meat sauce for exploding heads. Those aliens start firing their death rays and heads start popping. Splat! Really quite something. Agent York, some of us are trying to eat here. I know, Emily, I'm one of them. Well, anyway, your cooking is the best, Thomas. Thank you. Nope, no problem. Mikä vittu tää peli on? Oh shit, tuo oli ihan uusittu mulle tuo. Selvä homma. Eiköhän lähetä sinne. Random skenaario on random. Siitä ei pääse mihinkään. Tää on aivan mahtava peli. Mut joo, napasan tota noin vähän kahvia ja... Ja... Otetaan auto ja tällä kertaa jää kyllä tuo maasturi tonne. Mä en siitä hirveän tykkää. Mä en oikein tiedä miksi se... Niin. Se voi olla, että jossakin tässä ympäristössä, tässä itse asiassa on sellaisia vähän maastoreittejä, niin se voi olla, että se on siellä ehkä parempi. En tiedä. Mut tota noin niin... Se on vähän... Eikö täällä nyt ole sit muita kuin... Oli täällä. Yksi. Getting car. Toivottavasti olisi tankattukin valmiiksi. Tää olisi tavallaan niinku uusi auto, ettei se sama, mitä meillä aina ollut. Kyllä, 100 ja 100. Ja tota, no, nyt vaan Community Centeriin. Ai että, tuttu ja turvallinen käsijarru. Tää mahtuu pyöriin täällä ihan mistä tää. Jaa, FBI agent Francis York Morgan. Voisinko mä otan vasemman? Sit oikee. So, where shall we go next? Tonne mennään seuraavaksi. Oho. Ja tässä tosiaan tämän voi pelata myös näin kolmannesta persoonasta, mutta... Eli mun mielestä autolla ajo jotenkin on mukavampi. Tosta first person viewsta. Nosta lautaan, York Morgan. Just call me York. Tää on tosta kivempi näin tässä kuitenkin näkee kaikki nää. Voi ite liikutella ja... Onko nyt menossa oikeaan suuntaan? En kyllä varmaan oo, jos ei tästä lähde täältä kääntyä. Ja pitäis mun niinku katsoa karttaa taas vaikka. Sitä on ihan käsittämättömän vaikea kaupunki elää. Tää on kalastuspaikka. Okei, me nyt tullaan sinne, mistä me tultiin. Eli tää ei todellakaan mene oikeeseen. Ois vaan pitänyt mennä tonne ja tonne ja tonne. Okei.
Eli käy nyt takas. Ei sinä auta muu. Wow! Ei ihan niin päin, mitä mä haluaisin. Mä halusin aluksi pikkasen tonne oikealle, mutta sitten tässä on vastaheitolla hienosti. Kaikki vaan drifterit tietää, mutta se ei mennyt niin. Ei sen väliä. Mailia tunnissa. Voit vaihtaa isompaa vaihdetta. Kone kuulostaa vähän siltä. Okay. Ja tuo, ei se on vasta junaraide tuo. Lähtee ihan käsistä tätä tilaa. Suoraan ja seuraava isompi vasemmalle, niin se on se. Olisiko se jopa tuo? En mä usko, että se vielä tää on. Joo, ei todellakaan. Se on, tuo, se on seuraava isompi. Menee ihan tuonne päähän asti. Katso, jos tällä pelikertaa. So, where shall we go next? Tai tällä, kun pitää pelaa tämän peliä yleensäkin, niin kun oppii sitä kaupungin pikkasen. Ja näistä on dialogit tai nämä, mitä nämä heittelee täällä autossa, niin niitä ei tavallaan jatkuvasti. Kuten nyt näkee, niin ollaan tavallaan tällä hetkellä käytetty kaikki dialogivaihtoehdot. Niitä tosin tulee vielä lisää, kun päästään peliä eteenpäin, niin nämä monologit sen kun jatkuu. Ja se on 13.10. Me ei itse asiassa hirveän kauan tarvi odottaa. Tuossa nyt tuossa lunchissa aika kauan täytyy sanoa. Tai breakfast. Sehän oli vähän niin kuin kellona ja mukana ainakin. Okei. Käydä pikkasen pyörähtää täällä. Näkee vähän millainen meistä tää on. Elikkä siinä on tuo kaupungin kuuluisa kellotorni, mistä se joku taisi mainitakin. Oliko jopa Polly, joka sitä mainitsi? Se kajahtaa aina tota noin. Sen voi, sen kuulee tässä pelissä tosiaan. Puhelimia, penkkejä. Mutta tota noin, niin ei siinä löydä autoparkkiin. Me ei tosin vielä taideta tuonne päästä, vaikka se näyttääkin nyt vihreitä. Mä ajan tästä suoraan, vaikka se ei ole ihan virallinen reitti, mutta FBI agent, come on. Voi tehdä mitä haluaa. Zach, Emily arranged for people to come between 1500 and 1700. We can't do anything here right now. Let's come back at the right time. Joo. Mutta miten tässä pelissä hienosti. Hienosti tota noinen... mistä mä sain tota noinen... Jos menen tänne enterin. Aikaa hallitaan. Tai hallitaan, niin hallitaan, mutta saadaan aika kulumaan, niin kuin mä taisin mainita, niin... Minen itemeihin, sieltä otetaan items. Ja sieltä napataan sigaretteja, heavy. A very rare and strong brand. Smoking them will make you forget the time is going by. Eli erittäin vahva merkki tämä, ja kun tätä polttaa, niin siinä ihan unohtaa, että aika niin kuin liikkuu. Elikkä käytetään yksi tupakki, ja se näkee, että kello siellä rupeaa tosiaan niin pyörimään taustalla, kun York vetää savukkeeksi. Ja venataan tässä tota noin niin... vaikka tuohon aikaan. Se on 15.03 nyt. Kello, niin täällä näkee, että pitäisi... Kyllä. On väkeä tullut. Suspect. Emily Thomas. Ja suspects. Mutta tota noin, niin... Me mennään sisälle. Ja tässä tosiaan niin näkee nyt vähän tätä kaupungin värikkyyttä, millaista väkeä täällä oikein löytyy. Community Center, Mercury Theater, sehän se oli. Greenvale Community Center. Now that's an impressive building. Clock Tower is impressive too. Mm.
kaikkien rakastama musiikki lähti käyntiin. Zach, I haven't been on stage like this since elementary school. I'm not some tree in the wind this time either. And that was a tough role. I was a piece of scenery. Bright red tree. Thank you all for coming today. Getting right down to business. Agent Morgan from the Federal Bureau of Investigations wishes to speak with you. Good afternoon. I'm Special Agent Francis York Morgan. Some of you are already aware by now of the tragic murder of Anna Graham. Truly a heinous, terrible crime. I've come to this town to solve the murder of this young, beautiful girl. And to bring the one responsible to justice. Unfortunately, incidents like these have a tendency to happen again. I asked to have you gathered here so I can share some advice in order to minimize the risk of further fatal incidents. Firstly, please, stay away from any dark, dangerous, isolated places. Those of you with children, especially of Anna's age, please. Secondly, avoid going out when it is raining. Now, I've heard the folklore story of the raincoat killer. There is a chance that the murderer is mimicking the story. Women should also be especially careful. I would hate to see more victims. Okay. High heel stiletto. Nehän oli ne, mitä mainittiin aikaisemmin. Who's the fashionably late one? That's Carol, Thomas's sister. She owns a bar. Tämä on jotenkin vaikea näköinen. Excuse me. So, as I have said, avoid going outside when it is raining. Young women should be especially careful. Report anything or anyone suspicious immediately. The murderer will be caught and brought to justice. But you must all remain on guard until we do so. That's all I have to say. Thank you. Joo. Jälleen tää mystinen tyyppi. When paying for our sins, we must not frown. The loss of Anna was for that debt. When purple fog covers our town, we'll all wander in hell, I fret. So says Mr. Stewart. Se niinku tuli tonne vaan ja heitti tollasen. Sure knows how to steal thunder. Well then, Zach. Let's ask some questions before all these guys leave. Okei, okay, elikkä nyt päästään sit pikkasen tota noin, niin
rupattelemaan porukalle. Agent York, your words really made me think about Anna's death again. How could one do such a terrible thing? I'm still in shock. Thomas, I forgot to ask. You don't have a tattoo on your back, do you? A tattoo? I do, actually. But why? What? Could you show it to me, please? What? Now? Here? Yes, please. This is vital for our investigation. Okay, if it's gonna help you any. Well, I'm wondering who G is now, but aside from that... Did it tell you anything? It told me that you didn't kill Anna. Of course not. What are you saying? You ought to see that tattoo, Zach. A big heart with an arrow through it and Love G in the center. I don't know when you got that done, but we've all been through the 80s. Yep. Sitä sinne ei näytetty sitä tatuointia, mutta saatiin tällainen selville. Agent Morgan, here's your chance to get to know some of the townsfolk. Don't let it go to waste. Joo, oikein mä hoidetaan tää. Jump down. Hop. Ja napataan kahvit mukaan, joku jättänyt hyvät kahvit lattialle. Kyllä mä napataan ne. Ja puhuta Emilille ennen. Tai ennenkään puhutakaan. Quite a performance. Mysterious and very poetic. But I don't think many of your audience appreciated it. Mr. Francis York Morgan, the purple fog appears with rain, soiling and ruining our town. The evil does not drain. Find out why the town is soiled. Remove the source from which it boiled. Then and only then, your case is solved. But for this to happen, to solve the crime, the proper must do the proper at the proper time. It is not yet mine, that is, Mr. Stewart's time, not mine. But if you, Mr. York, find the right timing to chat with me, that is... See, so says Mr. Stewart. So, Harry, you know something. But there's some reason why you can't tell me yet. Is that what you're trying to say? Cut the poetic rubbish, Harry, and tell us what you know. We can force you to talk, you know. Mr. Francis York Morgan, pay close attention to the signs, the omens, and the premonitions. Small they may be, they still are finds, and helpful to your investigations. So says Mr. Stewart. Thanks for the warning, Harry. But don't worry. Me and Zach, we know what we're doing. Yeah. Todellakin. Paljon se kerkee kyllä kuiskata tuollaisen tyypille lyhyessä ajassa, mutta sekään ei se juttu. Lähdetään tätä pihalle. Täällä on muutama suspekti. Ja... Hello? Good evening, agent. Brad Insomniac, Gravekeeper. Good evening, Mr... Brian, the Gravekeeper. Brian. Mr. Brian. I like Mr. the retro Brian. Look. Auditioning for Little Grave on the Prairie? Anna. Oh, she was so beautiful. Too soon. Too soon to go to the grave. So sad. What? I totally agree.
That's why I'm here, looking for the one who did it. Were you close to her? Anna. Her smile. So warm. Anna. Blonde hair. So bright. What? There's a graveyard somewhere in town, Zach. I'm not excited about the idea, but maybe we should at least check it out. Kyllä me varmaan tullaan käymään siellä. Täällä on ihan siis sateenkaarin värissä porukkaa. Kes te olette? Q. Mercur. I'm FBI okay. Special Agent Francis York Morgan. So Anna was killed. But why does that bring the FBI here? Quinn Dunn. I have an interest in murder cases involving young women. Well, you know, man, this might just be another case to you, but it means the death of a friend to me. I don't want you taking this lightly like it's just another case. I never take anything of this nature lightly, I assure you. I'm here to apprehend the perpetrator who did this. Yeah, because local enforcement can't shine their own boots, right? Good point. You can't always count on the police now, can you? But that doesn't mean you're going to capture the perpetrator yourself. Quint. How do you know my name? I memorized the name of every citizen before arriving in town. I also know about you and your significant other. You mean Becky? Don't underestimate the FBI. We know and see everything. I'm sorry if I was a little harsh. I want to help, I do. Okay? Okay, Zach, I'll tell you how I knew his name. He's got a small Q on his hat. That was the only name beginning with Q that I could think of. He was even kind enough to tell us his girlfriend's name. I can read him like a book, Zach. Vittu, tää on pro-jätkä. Huhhuh. Tätä kun tulee vaan tänne ja omistaa nää kaikki ihan täysin. Nyt tiedät, että se on Quint tuo, koska tää kaveri on.